mistä voi tehdä hyviä lahjoja vielä. Että ei tule palovammoja. Niistäkin puhutaan joskus varmaan. Ja nyt sitten yksi, kaksi ja aika hyvin menee. Oi ettekö on mukava. Jouluglögillä. Laitto. Tämä on aika kuivaa kuin mun vitsitkin, niin laitetaan siihen vähän kermaa. Pieni hetki tarkistetaan, eli kermaa pitää laittaa 1 desilitra tai lusikallinen, ei kun 2 desilitraa. Tässä iässä 1 desilitraa. Se on tosi hyvä. 2 desiä. 2 desiä. Joo, siihen kyynelet kertymään. Ottaako silmi? Ottaa tosi kovasti. En kohta näe vittu. Tämä ei varmaan ikään päivänäkään ala kiekumaan, mutta tehdään niin kuin tämä kiehuisi. Että voitaisko me tehdä Brasiliasta lipeä kalaa? Jose, emme. Ollaan Suomessa ja tehdään suomalaista perinteruokaa, sinappi.